Tänään on alkanut Suomen ensimmäinen vahingonkorvaus oikeudenkäynti kartelliyhtiöitä vastaan. Valtio ja kunnat vaativat seitsemältä asfalttiyhtiöltä ennen ennenäkkämätöntä yli 120 miljoonan euron korvausta. Vuosikymmen sitten paljastui asfalttiyhtiöiden laaja lainvastainen yhteistyö eli kartelli. Nyt kartellin kärsijät yrittävät periä liikaa maksettuja rahoja takaisin. Kartelli on ollut poikkeuksellisen lainvastainen, pitkäaikainen, johdettu. Ja niin kuin julkisuudessa aikaisemminkin on sattuvasti sanottu, kartelliyhtiöiden kädet ovat olleet syvällä veronmaksajien taskuissa. Valtio ja 40 kuntaa vaatii seitsemältä kartelliyhtiöltä yhteensä yli 120 miljoonan euron korvauksia. Korot vähintään kaksinkertaistavat summan. Ja näin homma pyöri. Kun valtio tai kunta teki tarjouspyynnön, kartelliyhtiöt sopivat keskenään, kuka urakan saa. Muut yhtiöt tekivät suojatarjouksia, jotta kilpailu näyttäisi toimivan. Hinnat alkoivat kuitenkin olla jo niin härskejä, että kartelliyhtiöitä itseäänkin hävetti. Tässä kaksi kartelliyhtiömiestä miestä keskustelee puhelimessa urakasta, joka oli sovittu lemminkäiselle. Mitä Antaa hintoja. Ei. Se meidän Ei. Oikeudenkäynnin ydinkysymys on, kuinka paljon asfalttiyhtiöt ovat perineet ylihintaa. Kunnat ja valtio ovat päätyneet hiukan erilaisiin lukuihin. Aika tyypillinen näkemys ylihinnan määrästä on kuitenkin 30 prosenttia tästä maksetuista urakkahinnoista. Vaatimusten moraalisena pohjana on korkeimman hallinto kolmen vuoden takainen päätös. Sen mukaan kartelli toimi koko Suomessa ainakin kahdeksan vuoden ajan, vuodesta 1994 vuoteen 2002. Lemminkäinen on ollut kartellin johtaja, kurinpitäjä, valvoja, kaikkein suurin kartelliyhtiö. Kanteet toki kistetään perusteelta ja määriltään, eikä mikään mitä tässä aamupäivän aikana ole kuultu, niin ole antanut meille aihetta muuttaa käsitystä.